siis ei tätä oikein voi sanoen kuvailla. Mä oon 10 vuotta nyt haaveillut tästä hetkestä ja finaalipaikka oli aluksi mitä lähdettiin hakemaan ja sekin tuntui mun mielestä aika kaukaiselta toiveelta ja nyt mä oon tommosten äijien seuras, niin mä oon SM3. Niin mun mielestä niin kun, en mä tämän tyytyväisempi voi olla. Painoit lokakuussa 2014 128 kiloa. Joo, kyllä. Nyt kisapaino on 88 kiloa. Niin joo, 88,9 oli puntaripaino nyt. Että. Miltä tällainen muutos tuntuu? Niin, olisitko silloin lokakuussa 2014 uskonut, että... Uskon, että mä pystyn tehdä sen, koska tätä mä oon halunnut tehdä niin kauan. Varsinkin nyt, kun mulla on valmentaja, johon mä luotan täysin, ja joka opetti mut syömään ja miten hommat tehdään oikein, niin eihän se ollut kun toteuttaa, ja tässä me nyt ollaan. No Matti Halonen, joka mua valmentaa, niin kyllä koko ajan luottanut sen ammattitaitoon, ja ei se ollut kun noudattaa. Että se on mennyt koko ajan eteenpäin tämä homma, että ei se ole kun tehdä ja toteuttaa. Päivä ja nyt ollaan aika lähellä tavoitetta. Huomenna kisat. Kello on 8 aamulla ja pieni aamulenkki pitäisi 1,5 tunnin aamulenkki käydä tekemässä. 12 mais lähdetään ajamaan kohti Lahtea. Väsyttää raakasti. Niin, tässä on tää pakollinen somettaminen aina kun herää. Paololla täällä nyt on näköjään ongelma, että mun toilaksit. Mä lainasin siltä viime kisossa toilaksit. Ja toilaksithan on, jotka ei tiedä, niin no googlettakaa mitä on toilaksit. Apteekista saatta tekin semmoisia, jos haluatte. Ne on salaisuus tähän. Paolo laittoi, että pitäis nousta ja kattoo aamupaino. Ku ei vaan jaksa. Nouse, homo. Katsotaan mun aamupaino. Ihan hyvä paino. Nyt kun se vaan tuosta kuivaa ja nesteet lähtee pinnasta. Mutta mä menen nyt kuselle ja me lähdetään Markon kanssa Wolfille tekemään aamuaerobin. Saatu off-fysiikakin vähän. Liikettä niveli. Paska ja kusi lentää.
tämä on saatava täyteen. Ihan turhaa, minä on hyvät housut pukkaan. Näin paljon kasvuvaraa. Vähän rintarankaa auki, mulla on kisapaikallakin tää putki mukana. Mutta olis koomista. 2014, kun se mun pahin sairaskierre alkoi, niin sanotaan, että se lähti tästä putkesta liikkeelle. Mulla oli viikon ollut joku fasettinukko rintarangas. Se pisti hengitykseen ja vaivas mua suunnattomasti. Ja sitten yksi sunnuntai-aamu, niin mä, että nyt mä aukaasen taas sitä ja tein tällaista liikettä, niin. Siitä mä nousin pystyyn, kun mä olin availlut sitä. Kuume nousi melkein 40 asteeseen. Se ramppasi kaikki lihakset oikealta puolelta, epäkäslihas ja kaikki nousi pystyyn. Ja kaulan lihakset niin, että oli niin kuin hengittäminenkin vaikea. Yksi mun elämän pahimmista päivistä. Autoon en päässyt itse, eli mun hyvä kaveri Pietari, niin se tuli ja vei mut sitten päivystykseen ja sain sieltä kipupiikkiä siihen vaivaan. Sitten melkein puoli vuotta sitä tutkittiin ja hutkittiin ja kuvattiin, magneettikuvattiin lavat ja kaikki hierojat ja kiropraktikot. Ja ei mitään syytä löydetty ja mä jäin sairaslomalle töistäkin. Viimeinen paikka meni sitten olkapää ortopedille ja sen diagnoosi oli, että kuvataan olkapää vielä, että olkapää on väärässä asennossa ja vääntää sitä lapaa. Ja mä sanoin, että mulla on olkapää kyllä kunnossa. Ja kuvattiin kuitenkin olkapäätöltä, oli labrumi revennyt, joka ei mua haitannut. Mä penkkasin silloin vielä kisoskin, eli en tiennyt kyseisestä repeämästä. Se leikattiin periaatteessa niin sanottu terve olkapää, mutta niin. Sanotaan nyt näin, että nyt on paska olkapää, joka oli kunnossa, ja lapa on vieläkin semmonen, ettei se vieläkään ole kunnossa. Ja sen vielä seurauksena sitten, kun mulla lihakset lähti, niin vasen olkapää leikattiin myös, koska se rupesi tippumaan pois paikaltansa ja hyppimään pois tiloltansa. Eli mä leikkasin sen siihen samaan syssyyn ja ajattelin, että laitetaan nyt vittu joka paikka kuntoon, niin sitten tulevaisuudet ne ei rupia haittaamaan. Mutta sanotaanko näin, että jos tätä lapaongelmaa olisi tullut, niin olisi ehkä säästynyt tältä myös 40 kilon tiputukselta. Mä puoli vuotta makasin siinä sohovalla ja otin sen parikymmentä kiloa sinä vuonna painoa muutenkin. Ja se on pitkä ja vähän monimutkainen tarina. Se on vaikea itsekin selittää, mutta periaatteessa yksi mun elämän suurimpia virheitä oli antaa leikkauttaa nuo niin sanotut terveet olkapäät. Labrum vaivas, ellei se nyt niin paha ole, että sen kanssa ei elämään pysty, niin ne kyllä pystyy kuntouttamaan. Mulla ne olisi kuntoutunut, kun se lihasmassa olisi tullut takaisin, niin olisi kyllä kuntoutunut semmoiseksi, miksikä ne oli. Ja tosin se lapa vaivaa vieläkin, mutta Lahdessa nyt nähdään, miten paljon se lapa vaivaa. Ei se auta niin, että niin kuin olen monella videolla sanonut, että kysyn, että teekö jalkoja, niin en mä tee jalkoja, kun mulla on polvikipi. Se on mun mielestä alaselkäkipi ja se on maailman paskimpia tekosyitä. Että ihminen on siitä jännä, että aina löydetään syyt, miksei jotakin pysty tehdä. Että kyllä vaan pystyy, jos on kova tahto, niin on se mikä asia vaan elämässä. Mutta se niistä asioista, niin jatketaan. Toivotaan nyt, että kun mä nousen tästä, niin ei tuu mitään superkramppia eikä kuumealan nousemaan. Varovasti. Karefylly. No niin, nyt lähdetään syömään aamupuuroa. On mukavaa lähteä lomalle Lahteen. Ei tällaisesta tuu mitään. Mä oon aina ollut sitä mieltä, että liian pienen reijän kanssa ei tuu kuin ongelmia. 100 grammaa. Se on aamupala. Näitä tulee tänään 2 ateriaa, eli banaania 100. Soijalesitiinirae, todella hyvä rasvan lähde. Ollut mulla kanssa jo vuosikausia käytössä. Sitä 5 grammaa. Kaps.
Samalla paistelen nuo jauhelihat. Jauhelihat ja riisit. Pannuahan ei sitten joka kerta tarvitse. Joka kerta tarvitse pestä pyyhkii vaan, niin se riittää. Se ei tee hyvää tuolle pannullekaan, jos sitä koko ajan. Koko ajan hinkkaa. Huomisellekin piti. Jauhelihaa tuli tänään 450 grammaa. Ja täältä otetaan 50 grammaa. No niin, Marko, anna tulla. Täältä pesi. Jos sä oot veli, niin nosta musta nyrkki ilmaan. Valkoinen. Lihava mies. Hei, nyt on hyvä offikunta. Tällainen on hyvä huolta ja se hoitaa täällä omat tiskit ja muitten tiskit. Niin, niin. Marko on kyllä viimeisen päällä. Siinä on vähän ruokia. Riisit vielä puuttuu, mutta riisithän valmistuu täällä. Tää on vähän matkalaukus tavaraa ja sitten tota vielä tuon putkikassiin. Totta kai mukaan lähtee vyölaukku. Kukas musta mies se sieltä kurkkaa? Yksinkertaista, mutta on niin hyvää. Sokerit rupeaa skippaamaan taas, niin tai tuli niin heikko olo, niin pari lusikallista otan tässä ja sitten odottelen vielä puoli tuntia ja syön loput. Ja fiilis, Matis? Ihan hyvä. Se alkaa homma olemaan taputeltu. Nyt tota ajelen tästä hakemaan Lilan töistä ja lähdetään kohti Lahtea. Tämä nyt ei ole mainostus, vaan tämä on ihan siis tämmönen asia, minkä mä totesin äsken, että on kyllä hieno kuulua tuohon Sportlifein tiimiin. Meillä on tota hieno tiimi ja kovia kisaajia siellä ja järjestetään niitä tiimipäiviä, niin se on mukava käydä ja tuotteet on todella hyviä. Mä pystyn kyllä seistä niitten takana täysin niitten tuotteiden ja jotenkin mä odotan sitä kisojenkin jälkeistä aikaa, kun saa sinne Sportlifein pisteelle mennä seisoskelemaan ja tapaamaan tuttuja, niin on kyllä mahtava viikonloppu tulos kaikin puolin. Niin kuin mä sanon, niin kuin lomalle menis. Hotelli, varsinkin sunnuntai-aamuna mäkin saa hotelli-aamupalan, niin huhhuh. On kyllä mahtavaa ja kattokaa mikä keli täällä on. Ainut vaan, että tuo kusi hätä, niin kuin viimeksikin kun videota kuvattiin, niin matka Lahteen tulee todennäköisesti olemaan pitkä. Vettä saa nyt painaa tässä urakalla läpi. Kusitauko numero 2. Katsotaan montako näitä nyt on matkalla Lahteen. 4,5 litraa on vielä juomatta. Siinä saa jonkun verran pitää letkua kädessä. 0-100. Ei me. Hetki. Mielenkiintoista. Joo, semmonen tuli mieleen, että varsinkin nyt se mun muutoskuva, joka tuolla Instagramissa
hauskuutti ja... Niin, en mä tiedä mitä tuntemuksia ihmiset sai siitä, mutta siis Instagramiin mä lisäsin sen mun läskistä kisakuntoon kuvan ja tota... Pitää nyt kuitenkin muistaa semmonen asia, että mä oon 10 vuotta kuitenkin urheillut tätä lajia, että vaikka mä näytän siinä kuvassa kaikkia muuta kuin urheilijalta, niin siinä oli leikkaukset alla ja 1,5 vuotta en ollut tehnyt yhtään mitään, mutta kaikki nyt kysyy aina penkkiä, niin silloin kun mä olin siinä läskeimmillään, mä en ollut kerinyt vasta kuin 1,5 vuotta. 1,5 vuotta vähän penkkiäkin tehdä, niin 154 kasia, ei painanut mitään. Muistan vaan, kun sitten aloitettiin Matin kanssa jälkeenpäin dietti ja mä rupesin vähän sarjapainojakin tiputtamaan siinä, mutta tota, mulla on siellä niin kuin aika kova pohjat ollut, että haaveillahan saa, mutta kyllä niin kuin tänne kehonrakennuslaivalle, niin tätä ei ole tätä kroppaa 2 vuodessa rakennettu, eli kyllä sitä on se 10 vuotta painettu hommia, vaikka osa siitä ajasta onkin ollut päin persettä, niin kuin ruokailujen ja kaiken muunkin suhteen, elikkä nyt ollaan eletty mun mielestä niin kuin ammattiurheilija ja niin ammattimaisesti tehty tätä touhua viimeiset 2 vuotta, kun vaan on ollut mahdollista, elikkä tota... Tuossa käytiin äsken huoltoasemallakin, sitä ei tullut kuvattu, mutta nyt taas. Mä en tajua, miksi me tota kuvataan mun kusella käyntejä, mutta onhan tää mielenkiintoinen tämä ihmisen elimistö. Jahas, tipautan tosta kakkoselle. Saatana. Nyt ollaan hotellilla ja täällähän on mukava. SM-kilpailijoita saa tulla. Saa tulla. Melkein päästä. Okei. Okay. Mikä fiilis? Ihan hyvä. Saatiin sukkiin tänne sisälle. Joo, mä saan meidän CPPn pitkään sarjaan. Heittämällä. Nyt tuota tarkistetaan, onko mun bikini kunnossa. Niin. Kuka on sun pahin vastus? Ei sellaisia ole, riippuu. Onko se Alex Fedorov? Mitä me tehdään? Missä asiassa? Kehonrakennukset, niin kyllähän varmaan leskistä pidän ehkä semmosena ihan potentiaalisena kilpakumppanina. Leskinen, anna pari sanaa kameralle. Vaikka tota, anna joku niinku, millä meinaa voittaa mut huomioon. Tää on asialle vastaus. Mä teen parhaani, yritän pistää show pystyyn ja eikä ne tuomarit mennä saa laittaa oikeita järjestelmää. Katsotaan, että kunnossa pitää hauskaa. Ja sen, en mä tosissaan mä teen liian vakavasti. Kyllä. Mahtava homma. Mut ei me lähtää huoneeseen. Joo, huomenna nähdään. Joo, huomenna. Niin, tosta sen huomaa, miten hieno mies tuo Leskinenkin on. Hän on oikeesti herrasmies kilpailija. Mä sille vähän yritin vitsillä laittaa, että millä se mut meinaa voittaa. Tota, sanotaan nyt näin, että kyllä pitää ihmeitä tapahtua, jos mä sen voittaisin. Ja mulla on vieläkin ainoastaan se finaalipaikka, mikä mulla on haaveena, mitä mä lähdin aluksi tavoittelemaan. Mutta niin. Se on kyllä hieno kilpailija ja hieno vastaus oli siltä. Vaikka tota, mä tommosen kommentin sille heti alkuun räväytin. Nyt mä odottelen tässä vielä tunnin, että sais syödä. Vielä on 3 ateriaa tälle päivään. Riisiateria, riisijauhelihaateria ja sitten kaurapuuroa ja sitten illalla se McDonald's. Tos kun ollaan syöty, niin sitten lähdetään käymässä kaupassa hakemassa vähän herkkuja. Otetaan sieltäkin vähän videomateriaalia. Että Matilta sain suunnitelmat jo, mitä jatkossa tehdään. Se on ihan hyvä, kun pääsee niinku heti sitten siihen hommaan kiinni. Ja mekin muistan silloin, kun itse viime oppilla niin saattoi mennä tunti ruoan ensin. Niin, sain kaiken syötyä, että
ei mennyt, niin mä oon nukkumaankaan mennä ja yksikään ateria syömättä. Nyt on tietysti löytänyt siihen vähän keinoja sinne, ja se reversen kautta niin isommat määrät ruokaa menee helpommin alas. Totta kai. Se teekään sillä läskiä niin paljon, koska on kiihdytystä aineen vaikutusta. No sen nyt näkyy, miten se lähtö on hanskasta. No se on ihan totta, ja sitten toisen kerran se on vielä niinku varsinkin niinku enemmän sitä, että ei se ruoka ole siinä mikään palkinto. Sille enemmän arvostaa sitä, että se on hyvä olo, ei ole älytön nälkä ja semmoinen freesin olo. Se on niinku kaikkein paras, että sillä saa kuin paskan olo. Saanko sua laittaa videon? Kai se nyt haittaa, kai se tänne toivon. Oot niin komia miehiä. Ennenkin sut. Niin, kyllä. Niin, näytät itse vaan komeammalta, kun niitä kysyvät. Joo, näytän, että vittu, en tiedä miten mä muokkaan itteni. Näyttää niinku lourangolta kohosen miehiä. Tai meikin hänen näyttää pihalla. Tästä näin, niin hän tekee kun näin. Niin se säväyttää taas. Ei ole, sitten samaa laitetta. Että mitä niin? Omalle niinku, valmennettavalle. Niin. Ja just kaikkein vapaaksi semmoset, kun sulla oli siirtymiä. Se on vähän tommonen hyvin armoitavaa se niinku poseeraus homma. Niin sitten oli jotakin tämmösiä siirtymiä. Se on vasta hanskat kädestä. Niin, ja sit vedä piirin niinku kaikkea tämmöstä. Moni heittää sen tukkaan. Just niinku puukin tämmöstä. Heitellään vähän uniheikkaa sinne sun tämmöstä. Niin ja moni on aina se perustuplat tästä, kyllä mäkin sen, mutta joskus niin. Mä voin tehdä, että mä heitän sen tuolta. Niin. Se on oikeesti sormien liikkeet, tai tuo siinä niin kuin tosi paljon. Ei, ja mulla on jokaiseen siirrokseen varmaan 2-3 vaihtoehtoa, kun se mikä liikuksen mukaan tulo, niin mä heitän siinä. On paljon niitä poseja. Sitten, että se kuitenkin näyttää, että se ei ole aina se sama kaava, että mulla on vähän aina jotakin. Jotenkin tuntuu tässäkin, että nyt on helpompi olla kuin viime oppilla 126 kiloa. Saa niin kuin sukanjalkaa ilman, että tulee hiki. Ja ensinnäkin sen saa jalkaa ilman apua. Mutta leikkaapa joku arpaakin. Niin, no se onkin sitten eri juttu. Kolme litraa vielä pitäisi saada alalle. Saahan tämän, ei tää mikään ongelma vittu kuin juoa vaan. Nyt mennään Lidliin. Käymme hakemassa huomisia herkkuja. Tuo on kyllä hyvää me. Nyt mä luulen, että mä oon valmis. Pian päästään McDonald'siin syömään. Oi että! Ja mä tiedän tällä kertaa, että niitä ranskalaisia voi dipata sinne jätski. Kiitos Paul. Vielä 1,5 litraa. You think this is steroid, but not. This is a tablet, and I help my poo out in this. Do you understand? Hey, you must be so careful when you take that and go outside. When you go outside, you have to watch the closest WC, always. Because when it come, it come. That is toilax. Mä lupaan, että joskus mä puhun yhden videon ainoastaan englantia. Se on lupaus.
mutta offilla sitten. Nyt tuo aivotoiminta ei oikein tuota toimi, mutta voin mä kertoa, että ei se kyllä se englannin puhuminen offilla ainakaan paljon tuosta parannu. Nyt tultiin katsomaan Purtsovia ja hakemaan Purtsovion Sportlifein huoltopäällikkönä toimii täällä. Haetaan tälle mun kuvausmiehelle ja huoltajalle passi, että se pääsee sinne takatiloihin. Ja sitten käydään Killeä katsomassa. Joo, tosin etsitään sitä Killen fanitapaamispaikkaa, mutta... Hei, hyvänen aika. Tää seurahuone on niinku miinus ykköskerrosta, ei löydy mistä. Bebe, saanko lupa? Äkko kun pyörähti. Niin kuin ennen vanha. Meikäläinen oli muuten monesti niinku tuolla diskos Pohjanmaalla, niin... Yleensä me tehtiin niin poikien kanssa, että sanottiin, että tyhjätäänkö tuo tanssilattia. Ja me mentiin sinne ja poistettiin kaikki sieltä. Koska mun mielestä silloin kun tanssitaan, mulla pitää olla tilaa. Joo, tosin se Killen fanitapaaminen. Mukavahan siellä olisi ollut käydä, mutta me etsittiin sitä tuossa oikeasti varmaan 15 minuuttia. Loppuviimeen se oli loppunut. Ei siellä ollut enää ketään. Joo, mutta sieltä saapuu. Hello, hello. Nippu Kyrpiä. Kassit. Toisiksi viimeinen ateria. Seuraava on se mäkis sitten, eli puuroa ja banaania ja vähän rasvaa lesitiinirakeita. Foodreppi. Siinä ne on nyt. Nyt kun olemme leikanneet sämpylät kahtia, niin seuraava vaihe on levittää leviten väliin. Ja tälläkin kertaa, mikä Jyväskylässä hyväksi oli havaittu, niin mätitahna. Näitähän saa melkein joka kaupasta. Kuuluisinhan mätitahna on kalli. Suosittelen käyttämään vaaleaa leipää. Noin. Mennetään nyt toisellekin puolelle pikkasen. Noin. Siirrymme levitysvaiheeseen. Minusta on hyvä levittää nämä levitteet tänne väliin, sillä näin koko leipä saa hyvän kuorrutteen. Eikä yksikään suupala ole ilman levitettä. Mitä leipä olisi ilman lihaa? Lihaksi olemme valinneet laatumakkaan. OK, sininen leipä. Roiskaisi minua suoraan silmään. Nyt kostain. Pitäähän naiskatsojillekin nyt jotakin asiaa. Vitu pervot. Jotta pervoja kaikki. Lisätä juustoleipää, jonka jälkeen alamme kokoamaan leipää. Kyllä se on sovittava. Sopu sijaa antaa. Ehkä tää nyt vähän lähti lapasesta tää mun touhu taas, mutta katsojat ette ehkä ymmärrä tätä, mutta mulle kyllä maistuisi. Laitetaan tämän semmoiseksi kisan jälkeiseksi ylläriksi. Sitten mulla on tietysti perunasalaattia. Mutta niin. Mikäs yllätys me laitetaan kisan jälkeen?
Jahas sieltä se mun. Tää ei oo sitä miltä tää näyttää. Syöks sä ohi jätkä? Oi vittu. Ei mä teen nää sunnulle. Haastatko sä sieltä ohi? Sä kertonut Matille sitä edellistäkään. Älkää uskoko Teemua. Teemu on vaan tätä vihaa niinku se on itse vähän lihalla. Sä syönyt nämäkin? En. Oota. Mitä mieltä oot tästä mun leivästä? Voitko antaa joku analyysi? Elikkä... Siinä on joku tauti, semmosia näppyjä. Tuustat leipä ja sitten siellä on juustoa välissä ja tota HK on sininen. Yii, koko se leivä. Mäti tahana. No. Kelle se menee? Koirille. Oi vittu. Teillä ei oo arvostusta hyvää ruokaa. Mm. Hei ja tämmösi. Otaks se nyt? Kiitos. Kiitos. Elikkä tota... Georakennus on joskus aika mielenkiintoinen laji. Mutta tota, kyllähän tämä mulle käy. Sieltä tuli joku pikku mikralla ohi. Oho! Niin. Jotenkin tuo haju tuolta takapenkiltä, mikä kantautuu mun sieraimiini, niin se on todella tutun tuntuinen ja turvallinen. Täällä on vähän vanhan kertausta tämä jo. Sama homma koettiin siinä edellisessä videossa, mutta fiilis on vähintäänkin yhtä hyvä. Mutta kyllä tätä hetkeä on taas odotettu. On tämä mahtavaa. Tämä on niin kuin lomalla olisi pohjat. Niin kuin jos joku luuloo, että mä en haluaisi syödä tämmösiä, siis onhan nämä hyviä, mutta kun näihinkin kyllästyy ja nämä ei palvele sitä tarkoitusta, mihin mä haluan olla, niin kyllä terveellisestäkin ruokavaliosta saa tota hyvältä niin kuin maistua. Ja nämä on sitten aina totta kai, niin kuin offillakin, mä saan kerran viikkoon syödä jotakin, jos mä haluan. Niin kyllä mä nautin hyvästä ruoasta. Tämä nyt ei ehkä maailman laadukkainta tämä McDonald's-ruoka on, mutta tota, onhan tämä nyt hyvää. Mutta jos mun pitää valita kumpi, että onko kunnos vai syönkö tätä, niin kyllä mä mieluuten on kunnos. Tuo pensseli on kyly. Viinin juonti. 240 grammaa viiniä, eli 24 senttilitraa. Sen tota juon ja painun pehku. Huomenna tota nyt periaatteessa dietti loppuu. Oon ajanut ittieni jo mielentilaan, että tota mitä sen dietin jälkeen tapahtuu ja hommat jatkuu. Elikkä ruvetaan lihaa tekemään lisää ja yritetään pitää se kunto siistinä. Yritetään kauhia sika puolen vuoden päästä. Huomenna on tosi mahtava päivä, kiva päästä näkemään kaikkia tuttuja ja tuntemattomia. Ja sitten toki esiintymään ja paljon tuloa kavereita. Kiitos teille kaikille ystäville, jotka Pohjanmaalta ajatta tänne, vaikka että niin podauksesta välttämättä lajina välitäkään. Niin on kyllä otettu, että tuutte katsomaan. Koska toilaksi potkassa? Sitä mä pelkään oikeesti. Nyt tuntuu vähän semmonen niinku jytinä tuolla vattan pohjalla, että mä sanon, että jos kumulushotellissa ei kaikki herää, niin se on jumalan ihme. Mä sanon, että se määrä riisiä ja jauhelihaa, mitä tähän roppaan on nyt tungettu, niin se ei ihan vähinään niin tuut sieltä pihalla. Antti Tuiskua lainatakseni. Voisin sanoa tähän väliin, että peto on ihme. Lavalla sitten mä pistän 100% siihen poseeraamiseen. Joka ikinen lihas pitää jännittää. Äskenkin niin varmaan jalat oli välissä jännittynyt ja
välissä pitää oikeesti anatominenkin, niin jalat, näin, vatta ja hymyillä. Kaikki. Nyt ajattelin vielä käydä tuota pihalla happihyppelyllä ja sitten katsotaan vielä, mulla on yksi homma ennen nukkumaan mennä. Annakko vielä toisen las? Oho. Vähän meni ylitti. 240 grammaa. On tämä semmoista. Huomenna se loppuu. Huominen nyt ei ole periaatteessa enää diettipäivä. Niin, 25 viikkoa siinä meni ja tota... Niin. Nyt se on ohitti. Lila meni mun pullolle kanssa. Onko sullakin diettiä ohitti? Joo. Nyt mä juon viinit ja huomenna käyn kilpailemassa ja syön niin kuin possu. Se on siinä sitten. Kiva kaikille, jotka ootte ollu matkassa mukana. Taas kerran, kippis. Semkonin seuraajat. Senkin höpönassut. Ai että. Hyi helvetti. Ei musta kyllä alkoholistia saisi tekemälläkään. On tämä niin perseistä. Kyllä jos mä juon, niin mä juon viinaa. Ja väkisin. Ja niin paljon, että taju lähtee. Ja sitten vähän pitää tapellakin. Johonakin vähän. Mun mielestä ne on ihan paskat bileet, jos jotakin ei hakata. Että ehkä on parempi vaan pysyä kotioloissa ja käydä välissä vähän nostelmassa punttia. Unohtaa tuo viinasten juonti. Se vasta kovaa hommaa. No, mutta ei se helppoa. On niin häju olokin seuraavana päivänä. Tai itse asiassa koko seuraava viikko. Miten tästä pitää nauttia? Niin kuin varmaan kaveri sanoo tuo Kyösti, että viiniä ja juustoja. Tuohon kuule, kun laittaisi lautaselle pöydälle viereen tota juustoja ja niitä suolakeksiä. Mutta nekin varmaan, jos mä ostaisin maallikkona ja junttina pohjalaisena niitä tuk-suolakeksiä, niin siellä joku kulinaristi taas sitten. Että ei ne tommosia keksejä voi olla. Jos puhutaan hienosta juustosta, niin mä valitsen siihen sinihomejuuston. Ja sitten, jos pitää joku suolakeksi, niin tuk suolakeksi. Mun mielestä niin kuin siinä olisi mun setti. Ja sitten mä hakisin pulloon viiniä. Ja sitten, jos kesä on tietysti, niin sitten levittäisin sellaisen viltin tänne johonkin nurmikolle. Ja se olisi sitä elämää. Ottaisin vähän aurinkoa, kuten olette huomannut, on tarttunut. Tässä on ihan semmoinen tynnyrin maku ja tamminen. Työmiehet on paskasilla käsillä juuri kaivannut persettänsä ja ne on poiminut ne ja sitten polkenut niillä hikisillä jaloillaan. Niin tässä on semmoinen tietty vivahde ala perse. Kiitos paljon ihmiset. Viestejä, kannustusviestejä, niin. Ne on oikeesti ihan mukavia. Kaikkiin en todellakaan ole jaksanut vastata, varsinkaan tänään, kun huomenna on nuo kisat. Niin. Sais koko ajan olla ton kännykän juures, mutta teidät on huomioitu. Kiitos kaikille. Huomenta, lauantai-aamu. Tänne mä nyt näköjään selvisin. 50 diettiviikkoa ja 2 vuoden sisällä ja
kahdessa osassa ne on tehty välidietti ja nyt tämä kisadietti. Niin, tossa justiin mietinkin, että ei se helpolla tämä matka kuitenkaan ole mennyt. Kyllä siinä pääkopas on ollut välissä semmosia ajatuksia, että kestääkö paikat. Ja 25 viikkoa on pitkä aika. Ei onneksi ole mitään tarvinnut sairastella. Ja, niin. Välisreeneissäkin, kun mulla vanhat vammatkin on vaivannut, niin kyllä siellä on miettinyt, että pääseekö tänne lavalle. Ja sain kuitenkin pidettyä jonkunlaisen lihasmassankin, vaikka painot nyt ei välttämättä hurjimpia ollut, mitä joskus on käyttänyt. Mutta niin. Nyt seuraavaksi mä avaalen vähän tuota rintarankaa. Mulla on mukana tuo putki. Eli mulla on siellä lavassa ongelma, niin kuten sanoin siinä jo alkuvideossa. Ja sitä avaalen ja sitten mä syön aamupalaa ja käyn nopeaa suihkus ja levitetään viimeinen värikerros. Vitu läski hyliä. Sokerit vähän skippaa, eli aikamoinen kylmä hikiä uskoo päälle. Kauhia olo. Joo, yhden riisikakun sain syödä, Matilta tuli hokoja. Vittu, ihan hiki juoksuu. Joo, mulla on ehkä viimeksi oli parempi fiilis jollain lailla. Ehkä nyt vähän jännittää ehkä enemmän. No nyt on isommat kirjat. Niin, ja kato läheisiä paljon. Joo, vittu. Onkin kotikaupunki, mitä edustaa. Kyllä, hieno kisa. Vähän liikaa kaverit. Se on hyvä, että siinä pärätään kunnon showsia. Kuninkaan pitää vetää sikaria. Koko päivä vaan hymyilyttää, että tää huipentuu tähän. Kyllä. Miten pitkä olisi nyt ollut tää dietti? 25 viikkoa. Joo. Mulla on nyt 20 viikkoa kanssa. No. Joo, kyllä tuossa kattelin niitä ihan huvikseen niitä alkuteeksi kuvia siitä alkukunnasta. Joo. Vittu aatteisi on ihan hyvässä kunnossa, mutta vittu nyt kun katsoo, niin hyvin vittu mikä lähtee. Mä olin kauhia sikaa. Mennäänkö katsoa paikkaa? Niin näkään. Huutakaa lujaa, kun mä tuun. Niin. Mennäänkö mekin tupaan? Voittaa ton koko paska. Se pieksee leskisen tossa esiintymisellä. Matias vie tähän. Miten kuvaajalla on mennyt? Hyvä, hyvin, kiitos. Onko se kännis? Ei. Heippe! No ei kai. Kello 14 alkaa toi. No kyllä. Päin tseppis. 13. Tunnin päästä. Tunnin päästä ei kai päässä lavalla. Tseppi. Ei niin. Kato. Täijä. Ei mitään. Tämä meidän kummit on vähän kasvanut. Mukavaa kun tulit. Moi.
tietysti kuulut. No niin. Miten mä menen? Moro. Heippa. Moro. Sen diettipäivän kunniaksi. Tämä oli mun niin kuin
tämä oli, sanotaanko nyt, että tätä mä lähdin hakemaan ja mä pidin tätä mahdottomana ekana vuonna. Toivotaan. Se olisi liikaa tuolla. Meikäläinen murtuu kyllä tuonne lavalle, jos mä kolme saan. Ei yritä tuoteen. Vapautaan. Saatana, sä oot niitten kuningas. Eikö se on nyt niin, että ensin vertailut ja sitten vapari? Joo. Kerro jotakin kameralle, niin pääsitkö finaaliin? Pääsin. No niin, onneksi siellä on. Hyvä. Kaksi lihavaa entistä poikaa. Niin, kyllä. Mitä? Sä joudut mennä. Se oli lyhyt haastattelu. Again. Täällä on tosiaan kyllä. YouTubessa. Mukava nähdä. Joo, Jukka, morjesta. Joo, Matias. Mä oon kattonut sen videon. Hyvä fiilis ja... Sori, mun suuta alkaa kuulla, että on aika jännittävä tilaisuus. Niin. Täällä on harva tässä lajissa, jotka tekee sellaista materiaalia, mitä mä ite ehkä jakson kattoo. Mä yleensä tykkään tehdä sellaista materiaalia, mitä mä ite jakson kattoo. Niin kuin sulla on se pilke silmäkulmassa. Että... Mulla on se oma juttu niin kuin sulla. Juuri sen. Kyllä. Että... Siitä tykkää ja tehdään ehdottomasti joku yhteisvideo. Nämä ensemble-videot on kaikista parasta. Kyllä. Eikä mitään saatana omia kuppia. Näin. Mitä sun kisat meni? Finaaliin ja yes. Kylmät väret meni yli. Sanookin tuon finaaliin. Oli mun ensimmäiset kisat. Oh, sama juttu. Oh. Tässä ollaan niinku debut. Kyllä. Onks tää se kuningas? Mä oon kuullut, että toi on joku kuningas täällä. Jari. Tsss. Mä vaikka ojentaa se riittää. Ei mitään tsemppiä. Se on ohi. Yeah.
oikein munasin vähän, mutta sainko pelastettua? Sait. Tosi hyvä. Keksin sen lopun siitä. Kaikki on nyt siinä. Se on nyt siinä, kaikki on annettu. Sitten on molemmat finaalissa. Joo, papari kaksi. Kohta päästä kuulee, kuinka paljon on. Se on ihan oma kohde. Arjestaan. Meni hienosti syntyä. Nyt otellaan mitallipari. Ei vittu. Sulla on majoneesia tossa nenäpässä. Se on remolainen kastike, että saa tänään. Nyt on vaan kakkunen, nyt mä en ole kiukaan. Saatana, pisteellä voi. Ei tänne riittää. Piste riittää. Piste, kaikki lasketaan. Ihan näyttää. Kiitos. Hyvä renni. Se riittää. Nyt se voitto tuli, onneksi on loppu. Onneksi on loppu. Näyttää vaan, kun mä oon pienen. Mä olin se kakkonen. Kuka? Mä tiedän, että mä tarjoin. Ei kun kolmonen. Ei kun kolmonen. Niin on. What we do here is go back, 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 back. Onneksi olkoon!
oli ilo silmäinen, tiedätkö? Kyllä, vähän kireempi kuin oli siellä ollut. Niin. Mitä, 40? 40 kiloa, no, niin on vaikea vähästä. Mä sanoinkin, että olis pitänyt teipata, kun on mun perteen mahaa. Kyllä se pitää olla. Hei, onnes olkoon. Kiitos paljon. Huikea. Kiitos. Huikea suora. Ihan vitsi vaan päätä. No oli kyllä. Meni yli odotus. Ai, vahtava riestä. Oli muuten hieno vapaa. Kiitos. Se vähän mä joudun sen lopun soveltaa. Mitä? Joo, mä vähän keksin. Unohitko? No kun se meni niin, että mä en olisi unohtanut, kun Matti sanoi, että vaihda se loppu. Niin? Ja sitten tota, niin mä sen Matti sanoi. Niin sä Matti sanoi, pitää vaihtaa. Niin sä sanoi, että se on paskasen moukki sinne loppuun. Sitten mä eilen illalla vaihdoin, mutta sitten mä siinä justiin ennen loppua, niin mä, että kumman mä tein. Tein niin sen uuden vai niin sen vanhan. Sitten mä tein niitten jonkun väliversin. Niin siis oliko se tää? Ei, ei, joo, se sivumoukki. Niin, niin, se oli se. Joo. Niin se, oliko se, että Matti ei tykännyt siinä? Joo, Matti ei tykännyt. Se oli ihan hyvä. Niin. Se oli vähän riippuvaa siitä kulmasta. Me joo, vihdettiin. Me nähtiin sen joo hyvin. Oli just Katajan kanssa katsottiin sitä kisaa, istuttiin vierekkäin. Joo. Suomen mestarit on ollut, että me voidaan hyvin arvostella ihmisiä. Ja se mitä me todettiin, että jävällä oli niitä hyviä juossa. Ja kaikki sille, että sä katsot ylös ja kaikki ne hienot käännökset. Joo. Ja katso, ei just ne pienet katseet ja pään liikkeet ja ne kukaan aukeamiset, se kukaan puhkeaa. Täydellistä. Mä oon niitä kattonut sulta ja sitten Lii Lappradalta aika ja paljon. Ja just se sun semmonen habitus siellä lavalla, että niinku nautitaan, nostaa käsi ylös, sanotaan yleisö mukaan. Niin ja siis siihen, että sä pystyt kommunikoimaan yleisön kanssa, se on täydellistä. Se on mahtavaa kattoa. Mä olin silleen, että nyt on paha, kun mä oon tehnyt Jarille tota vaparia. Sit jämäletään niin saakeli hienoa vaparia, että miten tässä käy. Nyt on se biisi, kato, Jaukkuri veti sen viime vuonna se gladiaattori. Ja se oli mulla niin, että kylmät varjat tuli. Okei, okay, sä siitä sitten otit se, oli tosi upea. Mä oon lapsena kattonut sitä kasetilta joka päivä, kun mä tulin koulusta vittu. Mahtavaa. Se biisi on mahtavaa. Mä olisin kyllä pistänyt sut katsoksi. No niin, ne moni sanoo, mutta mä oon tähän niin tyytyväinen. No hei, se oli sun ekat. Kyllä. Ekat tässä pisat. Ja 40 kilon tiputus. Se oli kova. Se, mä veikkaan, että ehkä se oli se, että se seuraavan kerran et tee tollasta, ei, että päästät itse. Ei, kun nyt on Matti tuottu. Paljon se oli se kisa muunnetuspäivä? Nyt oli nyt niin 88.9. Okei. Mitäs nyt koko tulevaisuuden tavoitteita? Mä ajattelin, että nyt mä pidän itteni kireessä kunnossa ja yläroppaan lisää lihaa ja ensi vuonna kirjaa päivänä. Jalat pitää, ne on kovaksi. Joo, ne on ihan. Se voi olla, että olisiko jopa siinä ollut sit se, että sä joudut kolmannes, niin, koska siinä jalat oli dominoiva matku. Kyllä. Sitten siinä, joka tuli kotokaksi, että siinä oli, se balanssi pitäisi aina löytää kyllä siinä. Kyllä. Eihän anneta nyt pojalle. Kumpi puoli sun puolelle? Tämä puoli korjaa. No niin, on munkin. Niin Aki sanoi mulle, että esiinnyin niin hyvin, että kukaan ei muista enää, kukaan niissä kisoissa voitti. Niin. Kaikki muistaa vaan sun vaparit. Niin. Ja se on tänä päivänäkin ne vaparit, 2006 vuoden, 2007 vuoden vaparit. Niin. On vieläkin siellä videoissa katsokulkia, niin, niinku, ne on semmosia, niinku, oi vitsi miten kaunista esiintymistä. No. Ei siellä ole mitään väliä monessa, kun sä olet, kunhan sut muistetaan. Niin. Sun vapari oli just sellaista. Tuota, kun, että ekan kerran mennään siihen vertailuun, niin, että niin, mitä mä teen. Mitä sä teet? Se on silloin on pakko ottaa yleisöä. Kyllä, kyllä. Ja se hymy ja just se semmonen, että sä astut eteenpäin ja heinät sieltä semmoset hienot poset. Senkin mä keksin nyt yksiltä, että kun tuplat tehdään, kaikki vaan tekee ne tästä. Joo, joo. Niin kun se vetää se näin vähän ja näin vaan väläyttää, niin kaikki kattoo. Se on psykologia. Joo. Mutta ei sitä kaikki mietti. Joo. Niin mäkin teen aina, mä heitän aina tähän eteen. Joo. Ja sitten tuplat takaa, niin mä vedän aina ylös. Joo, joo. Se on ison kaaren, dynaaminen liike. Ja sit kuottaa alas ja sit vielä loksahtaa. Ja siitä tulee, se on niinku semmosia pieniä nyansseja, mitä sä oot rakentanut itsellesi. Sulta mä kattoin sen tuota leviäseljen, mutta vittu se on, että miten sen saa hienosti, niin sä haet sen sormi näin ja sitten sä pyöräytät hienosti ranteen. Aivan ja sitten niin vaan. Että miten sen saa hienosti haettua, kun monet vaan sen se on vaan semmonen vähän niinku jäykäytö, niin silleen haetaan vaan se näin. Ja sit se kääntyy niinkin, että se on vaan niinku näin.
se vähän niin kuin armeijassa, että käydään seuraavaan suuntaan ja sitten asentoon ja sitten tehdään joku. Et se pitää niin kuin, joku siisti juttu, mitä sä heillä joku dynaamisen. Mulla on justiin on varmaan 2-3 eri siirrosta oli aina. Niin kuin, no, sitten mitä se, fiilis oli, niin se tuli tota. Kyllä, kyllä. Just näin. Se oli se, mikä sai niin kuin katseen vangitsemaan. Niin kuin se vangitsi katsojan suhun. Kyllä. Ja se oli jotenkin, vähän ärsitti, kun jälleen näitä vähän liian hyvin näitä juttuja. Sä oot kattonut näitä niin hyvin. Sulla on ollut hyviä neuvoja. Loistavaa. Tästä on hyvä jatkaa, kuule nyt varmaan offille. Joo, hyvä reversi, nyt mä en päästä yhteen. Niin, silleen, että älä vedä ihan niinku älytys. Mut kuitenkin siellä sen verran kussilla, että kun sä menet treenaamaan, niin se nousi aika paljon. Mulla, mä sain niinku Matilta, elikkä sillä ruokavarjolla lähdetään liikkeelle, millä dietti käynnissä. Okei, hyvä. Aika nopea. Nostaa ihan kivasti kuitenkin. Oh. Varmaan reilun 3 tonnin päälle. No menee. Ei sitä voi enää kauhean reilisiksi sanoa. Mutta kuitenkin se, että kunnolla ruokaa, hyvää ruokaa, puhasta ruokaa. Ei sitä suklaalevyä illassa. Näin mä sanon nyt, mutta en mä vittu lähde. Mä oon oikeasti. Mut silleen vähän niinku, että ainakin se 5-6 päivää viikossa olisi puhtaasti. Joo, sunnuntai mulla on. Sunnuntai herkut. Joo, mä saan herkut. Sielläkin on aamu- ja iltapala paikallaan, mutta yleensä mulla, vaikka mä saisin syödä vaikka koko päivän, mutta kyllä siellä aamu- ja iltapala tulo on normaali. Oi vitsi. Ja oli kyllä mahtava show ja jämätin kyllä niinku muutenkin hyvän. Ja siis kaikin puolin, aivan loistavasta. Raskas vittu, kun mä katsoin. Oli niin jännä, että se varmaan siellä takana kaikki katsoi siellä ruutua. Se oli niin jännä. Ei mitään, hei jämä. Oli hieno nämä. Pidä itses miehenä ja nauti. Hopea ei oo häpeä, kun bronssi ei oo häpeä. Saanko me laittaa tämän videon? Laita, jes. Kiitos. Hyvä. Hyvä. No niin, kiitos. Nähdään. Moi. Kirjoitinkin, sä olit pakkiselle nähnyt, että olisit siinä Jyväskylän kunnossa ollut, niin saisit tämän saanut. Oliko parempi? Oli Jyväskylässä parempi. Nyt oli pikku, se oli softi. Kyllä se oli niin hyvä, niin kuin, ei kukaan oikeasti voi uskalla, sä teet eka tässä, mä teet toista kertaa niin kuin lavalla. Se on valitseva Jaana itse asiassa oli. Mä sille sanoin, että katoinko mä nyt, niin kuin, että onko tämä niin poikkeuksellinen, että mikä sun numero oli, että ton Jannun malli, että kuka helvetti siellä on. Se sanoi, että on ihan niin kuin paras malli varmaan, ja se oli kyllä niin kyllä on niin kuin lahjaja tähän lajiin. Huomasitko mun silmäniskuun tullut? Mä huomasin jotain jo. Mä taisin näyttää sulle jotain. Mä olin aivan täräjin näin, ja mä että voi vittu ja kattoo, mä sut huomasin ja sä näytit näin. Niin mä... Ei mitään, me mennään kiertämään messuja kanssa. Oli mukava nähdä. Nähdä. Yes. Kaikki ostakaa posepöksyt tältä naiselta. Kerro mistä ne voi ostaa. Elikkä ompelimo Pinkki Heini Turusta. Sieltä sitten. Mullakin oli jo tosi hyvä toki. Tosi hyvä. Sulla oli... Niille ei juurikaan tarvinnut tehdä mitään. Ei me tehty. Oli valmiin tolta. Sitten sulla onnistuu, jos mit tarvitsee, niin sä teet muutoksen. Jos tarvii isompaa, pienempää, vähän matalampaa, korkeampaa, kaikki messut on messut. Mitenkäs messut on mennyt? Tässä vilinää riittää. Niin, kyllä. Ei mitään, me jatketaan kiertämään. Moro. Moikka. Ei just samasta päivä. Vaikka sä ihan saatanan läski olit siinä, niin kyllä se vaan niinku oli silti 90% parempi kuin salimarkusta muutenkin. Arvoon pääsee Testotimon kainalla. Mä oon oikeesti haaveillut tästä hetkestä. Vatane, jos olis vielä toisella puolella, niin se olisi jo liikaa. Mä en tuu. Tehdään kunnon reikin.